Mr. President. Morjes kaikki, tässä Ville. Hyvät kansalaiset, on taas se aika, eli me päästään äänestämään Suomelle seuraava presidentti. Kisassa on mukana erittäin vaikuttava 9 ehdokkaan kattaus, ja mä ajattelinkin nyt tällä videolla vähän helpottaa tai sitten vaikeuttaa äänestäjän urakkaa ottamalla selvää, keitä nämä tyypit oikein on. Näistä 9 tyypistä yksi on maaliskuun alusta lähtien Sauli Niinistön seuraaja Suomen 13. presidenttinä. Tämä äänestys tapahtuu luultavasti kahdessa vaiheessa, eli nyt ensin tammikuussa 2 eniten saanutta pääsee toiseen vaiheeseen, ja sitten näistä 2 äänestetään uudestaan helmikuussa presidentti. Tämän ensimmäisen vaiheen vaalipäivä on parin viikon päästä, 28. tammikuuta, ja ennen sitä pääsee jo hyvin pian äänestämään ennakkoon. Näin presidentinvaalien alla Suomessa keskustellaan toki aina siitä, että mitä se presidentti oikeastaan edes tekee. Suomessahan presidentin valtaoikeudet on koko ajan vaan kaventunut. Vuonna 2000 meillä tuli voimaan uusi perustuslaki. Ennen sitä presidentillä oli enemmän valtaa sisäpolitiikassa. Hän saattoi esim. Hajottaa eduskunnan ja määrätä uudet vaalit, tai sitten käyttää veto-oikeutta jättämällä vain jonkun lain vahvistamatta. Nykyään presidentin työssä korostuu nimenomaan ulkopolitiikan johtaminen yhdessä valtioneuvoston kanssa, eli presidentti on käytännössä Suomen kasvot maailmalla. Tämä tehtävä korostuu erityisesti nyt 2020-luvulla, kun maailmanpolitiikassa eletään taas kriisien ja sotien aikaa ja Suomenkin presidentti tulee tapaamaan suurmaiden johtajia. Turvallisuustilanne on muuttunut ja rauha Euroopassa ei ole enää itsestäänselvyys. Sen lisäksi Suomen presidentti on totta kai puolustusvoimien ylipäällikkö ja hänellä on tosi tärkeä rooli turvallisuuden ja rauhan ylläpitämisessä. Suomessa ajatellaan myös, että presidentti on tärkeä arvojohtaja, eli hänen sanomisiaan kuunnellaan ja hän voi nostaa yleiseen keskusteluun tärkeänä pitämiään asioita ja vaikuttaa siten myös osaltaan Suomessa käytävään keskusteluun ja jopa sisäpolitiikkaan. Meillä Suomessa presidentinvaalit on kaikista selkeimmin henkilövaalit. Nyt siis äänestetään ihmistä, ei varsinaisesti puoluetta. Sen jälkeen, kun presidentti on valittu tehtäväänsä, hän itse asiassa jättää puoluekirjansa pois ja työskentelee koko Suomen presidenttinä. Nykyään tämän takia moni ehdokas haluaa myös asettua ehdolle valitsijayhdistyksen ehdokkaana, eli he kerää 20 000 kannattajakorttia sen sijaan, että olisivat puolueensa ehdokkaita. Senpä takia tämänkin videon näkökulma on kysyä, minkälaisia henkilöitä nämä ehdokkaat on. Millainen on heidän urataustansa ja mitkä asiat siinä heidän kokemuksessaan tekisi heistä hyvän presidentin. Tämä on nyt aika pitkä video, koska mä haluan antaa jokaiselle näistä 9 tyypistä aikaa. Siltikään tämä video ei ole mikään täydellinen esitys heistä, vaan aika valikoiva. Mä oon valinnut sellaisia asioita, jotka liittyy just näihin tyyppeihin ja ehkä yritän korostaa myös heitä erottavia tekijöitä. Näissä vaaleissa kaikki nämä ehdokkaat on nimittäin aika samaa mieltä niistä tärkeimmistä ulko- ja turvallisuuspoliittisista kysymyksistä. Kaikki tuomitsee Venäjän sodan, kaikkien mielestä Suomen pitää kuulua NATOon ja länsijoukkoihin, kaikki haluaa ajaa Suomen turvallisuutta ja rauhaa. Koska tämä video on valikoiva, Ville Mäkipelto kertoo, mikä mun tulkinnan mielestä on tärkeintä, niin mä pyydän sulta jatkokeskustelua tonne videon kommenttikenttään. Sä voit lisätä sinne jotain sun mielestä oleellisia asioita ja kertoa vaikka jopa sun mielipiteen, ketä sä aiot äänestää ja miksi. Mä en myöskään tietoisesti nosta esille näihin tyyppejä, heihin kohdistunutta kritiikkiä, negatiivisia puolia tai heidän urallaan olleita julkisuuskohuja. Tän videon näkökulma on se, että mä kysyn nimenomaan, mikä tästä tyypistä tekisi hyvän presidentin. Kritiikkiä sä löydät kyllä helposti googlettamalla ja keskusteluja seuraamalla. Vuosi 2024 on politiikassa muutenkin tosi mielenkiintoinen vuosi, koska meillä on tulossa kesällä EU-vaalit ja sitten loppuvuodesta Yhdysvaltojen presidentin vaalit. Mä tuun ihan varmasti tekemään videosisältöä myös näistä vaaleista, eli jos sua kiinnostaa ajankohtaisia asioita taustuttavat videot, niin muista laittaa tämä mun YouTube-kanava tilaukseen. Mutta mennäänpä sitten näihin ehdokkaisiin, ja mä käsittelen ne siinä järjestyksessä, kun mikä niiden ehdokasnumero on. Mä muistutan, että tämä ehdokasnumero on heille arvottu, eli tämä järjestys tällä videolla on myös satunnainen. Numerolla 2 presidentinvaalien ensimmäisellä kierroksella pääsee äänestämään turkulaista kansanedustajaa Li Anderssonia. Andersson on ollut kärkipaikalla valtakunnan politiikassa jo kauan. Hän on toiminut Vasemmistoliiton puheenjohtajana vuodesta 2016 saakka ja Marinin hallituksessa hän oli opetusministeri. Jos katsoo Li Anderssonin uraa, niin hän on tehnyt nimenomaan työuransa ammattipoliitikkona. Tätä on kuulemma pidetty jopa vähän yllättävänä, koska hänellä ei ollut perheen ja suvun kautta poliittista taustaa.
kiinnostaa. Siitä huolimatta hän kiinnostui vaikuttamisesta jo varhain ja liittyi vasemmistonuoriin jo 16-vuotiaana. Suomenruotsalaisessa perheessä kasvanut Andersson kirjoitti ylioppilaaksi usealla laudaturilla Turun Cathedral Schoolanista vuonna 2006, minkä jälkeen hän valmistui 2010 Åbo Akademista valtiotieteiden kandiksi. Pääaineena hänellä oli kansainvälinen oikeus, erikoistumisalana kansainvälinen ihmisoikeuslainsäädäntö ja pakolaisuus. Siitä Andersson nousi sitten hyvin pian pinnalle politiikan kentällä. Hän tuli ensin tunnetuksi hyvin sanavalmiina vasemmistonuorten puheenjohtajana, ja vaikka hän ei vielä 2011 vaaleissa päässyt Arkadian mäelle, hän sai yli 2000 äänellä varasijan. Kunnallisvaaleissa seuraavana vuonna hän oli Turun ääniharava ja pääsi läpi. Kansanedustajaksi Andersson valittiin vuonna 2015, mitä hommaa hän on hoitanut siitä lähtien. Julkisuudessa Andersson on tullut tunnetuksi erinomaisena esiintyjänä, hyvänä väittelijänä ja argumentoijana. Viestinnällisesti hän on hyvin taitava. Ehkä tähän liittyen mun mielestä mielenkiintoinen yksityiskohta oli se, että nuorena umpiruotsinkielisenä häntä kuulemma hävetti puhua suomea, ja hän koki olemansa sen takia vähän muita tyhmempi, mutta hänen uransa on kyllä näyttänyt, että tämä pelko on ollut aiheeton. Näissä vaaleissa Andersson on korostanut, että hän haluaa olla koko kansan presidentti. Hän lähti ehdolle, koska presidenttinä haluaa olla vaikuttamassa siihen, että Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka menee hyvään suuntaan. Hän haluaisi rakentaa Suomen tuoretta NATO-jäsenyyttä Pohjoismaiden esikuvan mukaisesti. Esimerkiksi ydinaseita tai pysyviä NATO-joukkoja Suomeen hän ei haluaisi, niin kuin on myös Norjalla. Ylen vaalitentissä Andersson profiloitu aika voimakkaasti myös Vasemmistoliiton arvojen mukaiseksi ehdokkaaksi. Hän kritisoi nykyhallituksen politiikkaa kansaa jakavaksi ja esitti, että se vie meitä poispäin pohjoismaisesta hyvinvointivaltiomallista. Olli Rehn on näissä vaaleissa se ehdokas, joka on ollut vähän poissa päivän politiikasta. Vahvana talousosaajana hän nousi lokakuussa 2016 Suomen Pankin johtokuntaan ja myöhemmin 18 presidentti Niinistö vahvisti hänen nimityksensä Suomen Pankin pääjohtajaksi. Suomen Pankki toimii siis Suomen kansallisena keskuspankkina, eli niin sanottuna pankkien pankkina. Sen tehtävänä on huolehtia vakaasta rahan arvosta ja siitä, että ylipäänsä rahoitusjärjestelmä toimii luotettavasti. Tämähän on oikeasti tosi tärkeitä työllisyyden, talouskasvun, hyvinvointin kannalta. Olli Rehn on toiminut siis aika vaativassa ja tärkeässä työssä. Ennen tätä tehtävää hän on kuitenkin ollut pitkän linjan keskustalainen poliitikko. Hänet valittiin kansanedustajaksi ensimmäistä kertaa jo vuonna 1991, eli hänen puolueensa oli mukana Ahon hallituksessa, jonka kautta leimasi vaikea 90-luvun lama, sieltä nouseminen ja joka myös vei Suomen mukaan Euroopan unioniin. Myöhemmin Rehn on itsekin kartuttanut kokemusta EU-politiikan ytimestä, eli hän on ollut Euroopan parlamentin jäsen ja 10 vuoden ajan Euroopan unionin komissaari. Komissaarihan on Euroopan unionin oikeastaan korkein mahdollinen poliittinen virka, se on vähän niin kuin Euroopan unionin ministeri. Vähän niin kuin valtion hallitus, EU:ssa komissio tekee kaikki lainsäädäntöesitykset ja valvoo, että kaikki menee jäsenmaissa by the book EU-säädösten mukaan. Toisella komissaarikaudellaan Rehn työskenteli myös EU-komission varapuheenjohtajana. Rehn oli myös elinkeinoministeri Sipilän hallituksessa. Kotoisin Olli Rehn on Mikkelistä, jossa hän syntyi vuonna 1962 ja jossa hän kirjoitti Mikkelin yhteiskoulussa ylioppilaaksi vuonna 1981 laudaturin yleisarvosanalla. Varusmiespalveluksessa hän oli rukissa, eli kotiutui vänrikkinä, ja sitten hän opiskeli valtiotieteitä Helsingin yliopistossa sekä väitteli lopulta ihan filosofian tohtoriksi ulkomailla Oxfordissa. Yliopistossa. Nuoruudestaan hän on kertonut vaikeimmaksi kokemukseksi sen, kun hän oli 24-vuotias ja hänen läheinen siskonsa joutui auto-onnettomuuteen ja kuoli. Tämä menetys vei hänet syvään suruun ja melankoliaan, mutta sitten Merja vaimon tapaaminen vuonna 1993 muutti lopulta mielialan positiivisen puolelle. Nyt näissä presidentinvaaleissa Olli Rehn on korostanut, että hänellä on kokemuksen mukanaan tuomaan vakautta, jota nyt maailmanpolitiikan tuulisena aikana tarvitaan. Hänen oma työkokemuksensa osoittaa sen, että hän on ollut ihan konkreettisesti viemässä Suomea tiiviimmin osaksi EU:ta ja läntistä arvoyhteisöä. Ulkopolitiikassa hänellä on siis taustallaan aika hyvää näyttöä. Arvojohtajana hän on kertonut, että hän puolustaa Suomen tärkeimpiä arvoja, eli ihmisarvoa, demokratiaa ja oikeusvaltiota. Huh?
Harri eli Jallis Harkimo on vuonna 1953 syntynyt kansanedustaja, joka ennen politiikkaan lähtemistä teki pitkän työuran yritysmaailmassa. Hän edustaa Liike Nyt -pienpuoluetta, jonka ainoa kansanedustaja on Harkimo itse ja jonka tavoitteena on ollut uudistaa politiikkaa niin, että päätöksenteko olisi avoimempaa ja joukkoistettua. Alun perin vuonna 2018 tämä Liike Nyt ei itse asiassa edes halunnut olla puolue ja nytkin se haluaisi tarjota vaihtoehdon perinteisille puolueille. Tämä tämmöinen halu uudistaa ja ravistella instituutioita on näkynyt nyt myös Harkimon presidentinvaalikampanjassa. Hän on sanonut, että hän haluaisi tuoda presidenttiyteen rennomman otteen ja puoltaa sitä, että presidentti voisi vähän enemmänkin ottaa asioihin kantaa. Presidenttinä Harkimo haluaisi ottaa mielipidevaikuttajana kantaa esimerkiksi Suomen talouteen, joka pitäisi nyt saada käännettyä kasvuun. Ulkopolitiikassa hän näkisi tärkeimmäksi tehtäväkseen sen, että Suomessa säilyy rauha. Harkimo on itse korostanut, että kaikista ehdokkaista hänellä on pisin työkokemus nimenomaan politiikan ulkopuolella yritysmaailmassa. Harkimo onkin tosiaan ollut yli 40 vuotta yrittäjänä. Hän perusti ensimmäisen yrityksensä eli toiminimen mattojen ja huonekalujen pesuun opiskeluaikana. Tutkintopuolella hän on valmistunut vuonna 1979 diplomi-ekonomiksi Helsingistä Svenska Handelshögskolanista eli Hankkenista. Sitten yrittäjäuransa aikana hän on ollut mukana lukuisissa eri yhtiöissä. Kenties kaikista tunnetuin hanke oli, kun hän vuonna 1991 osti Jokerit jääkiekkojoukkueen osakeenemmistön ja monien arvioiden mukaan onnistui tekemään Jokereista brändin. Tuona aikana Jokereissa panostettiin markkinointiin ja tehtiin hyviä pelaajahankintoja. 90-luvulla Jokerit voittikin 4 kertaa Suomen mestaruuden. On puhuttu ihan Jokeri-ilmiöstä. Harkimo itse pitää suurimpana saavutuksenaan sitä, kun hän 80-luvun lopulla purjehti ensimmäisenä suomalaisena yksin kilpaa maailman ympäri. Silloin hän nousi myös isosti julkisuuteen ja myöhemmin hän onkin ollut toistuvasti julkisuudessa esillä, muun muassa Diili TV-ohjelman keulakuvana. Tietysti sekin täytyy mainita, että Harkimo on mun kollega eli tubettaja. Tämän kanssa yhteen sopii hyvin se, että hän on nostanut 1 vaaliteemakseen nyt presidentin vaaleissa nuoret. Perussuomalaisten ehdokas presidentin vaaleissa on nykyinen eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho. Suomessahan eduskunnan puhemies on yksi politiikan korkea-arvoisimmista tehtävistä. Valtiollisessa protokollassa puhemies on toinen presidentin jälkeen. Eduskunnassa puhemiehen tehtävä on vastata asioiden käsittelyn työjärjestyksestä ja toimia puheenjohtajana. Puhemies valitaan aina toisesta vaalien suurimmasta puolueesta, joka nyt viime vuoden vaaleissa oli perussuomalaiset. Jussi Halla-aho on kotoisin Tampereelta, jossa hän syntyi vuonna 1971 pohjalaistaustaiseen perheeseen. Hänen lapsuuttaan varjosti vanhempien avioero, koulukiusaaminen ja isän alkoholin käyttö. Peruskoulun ja lukion hän kävi Tampereella kirjoittaen ylioppilaaksi Tampereen iltalukiosta vuonna 1991 Magnan yleisarvosanalla. Hän suoritti sitten siviilipalveluksen nuorisotalon iltaohjaajana ja teki 90-luvun loppupuolella filosofian maisterin tutkinnon Helsingin yliopistossa pääaineenaan Venäjä. Vuonna 2006 hän väitteli filosofian tohtoriksi muinaiskirkkoslaavista. Yhteiskunnallisen vaikuttamisen Halla-aho aloitti jo tosi varhain lukioikäisenä. Hän laati yleisön osastokirjoituksia ja lähetti niitä Aamulehteen. Poliittisen läpimurtonsa Halla-aho teki monella tapaa nimenomaan kirjoittamalla, eli vuonna 2003 hän aloitti blogin Skripta kirjoituksia uppoavasta lännestä, jossa hän käsitteli kriittisesti ja kärkevän sarkastisesti muun muassa maahanmuuttoa, suvaitsevaisuutta ja monikulttuurisuutta. Tämän blogin avulla hän teki nimeä kansallismielisissä piireissä, mutta vielä vuoden 2007 eduskunta vaaleissa hän ei reilu 2000 äänellä päässyt läpi. Seuraavana vuonna hän pääsi kuitenkin kunnallisvaltuustoon ja vuoden 2011 eduskuntavaaleissa hän pääsi läpi Helsingin vaalipiirin 2. suurimmalla äänimäärällä yli 15 000 ääntä. Sen jälkeen poliittisella urallaan Halla-aho on toiminut sekä kansanedustajana että vuosina 2014-2019 Euroopan parlamentin jäsenenä. Vuonna 2017 hänet valittiin myös perussuomalaisten puheenjohtajaksi, kun hän kampanjoi Timo
toimia tiukemmalla maahanmuuton ja EUn arvostelulla. Moni ehkä muistaa, että tästä seurasi Sipilän hallituskriisi, kun keskusta ja kokoomus ei halunnut tehdä yhteistyötä halla-aholaisten perussuomalaisten kanssa. Vuoden 2024 presidentinvaaleissa Halla-aho on korostanut erityisesti ulko- ja turvallisuuspoliittisia kysymyksiä. 2020-luvulla hän on itse asiassa esittänyt tosi tarkkanäköisiä kommentteja julkisuudessa liittyen Ukrainan sotaan ja Venäjän aggressiiviseen toimintaan, minkä ansiosta hän on saanut paljon kiitosta jopa niiltä, jotka on ollut aiemmin häntä kohtaan aika kriittisiä. Hän on korostanut, että Suomi on ollut aivan liian kauan liian sinisilmäinen Venäjän suhteen. Hänen oma akateeminen taustansa Venäjän tuntijana on varmasti ollut tässä selkeä apu. Halla-aho on saanut myös laajasti kiitosta hänen rauhallisen analyyttisestä asiakeskeisestä esiintymistavastaan. Jutta Urpilainen on presidentinvaaleissa ehdolla sosiaalidemokraattien ehdokkaana. Hän on toiminut vuodessa 2019 saakka Suomesta EU-komissaarina Ursula von der Leyenin johtamassa komissiossa. Tässä tärkeässä tehtävässä hänen vastuualueenaan ovat Euroopan unionin kansainväliset kumppanuudet, eli käytännössä hän on tiiminsä kanssa rakentanut EUn kumppanuuksia erityisesti Afrikan, Karibian ja Tyynemeren valtioiden parissa. Täytyy sanoa, että työsarka on ollut aikamoinen, nimittäin Urpilainen vastaa EUn ja 126 maailman maan yhteistyöstä. Ennen tätä tehtävää Urpilainen on toiminut pitkäaikaisena kansanedustajana vuosien 2003 ja 2019 välillä. Tuona aikana hän ehti toimia valtionvarainministerinä Kataisen hallituksessa ja myös pääministerin sijaisena. Ja jos Financial Times-lehteä on uskominen, niin Urpilainen selviytyi tästä tehtävästä erinomaisesti. Vuonna 2012 talouslehti valitsi hänet Euroopan neljänneksi parhaaksi valtionvarainministeriksi. Omassa puolueessaan Jutta Urpilainen on myös ollut tosi tärkeä vaikuttaja. Vuonna 2008 hänet valittiin SDP:n ensimmäiseksi naispuheenjohtajaksi ja 32 vuoden iässä hän oli myös puolueen historian nuorin puheenjohtaja. Jutta Urpilainen on kotoisin Kokkolasta, jossa hän myös aloitti poliittisen uransa kunnallispolitiikassa. Hän valmistui ylioppilaaksi Kiviniityn lukiosta vuonna 1994 ja opiskeli sitten kasvatustieteen maisteriksi eli luokanopettajaksi Jyväskylän yliopistossa. Ennen kansanedustajan töitä hän onkin työskennellyt opettajana. Urpilaisella on myös tosi vahva taidetausta, eli hän on opiskellut musiikkia ja tanssia Keski-Pohjanmaan konservatoriossa. Nyt vaalien aikana Urpilainen on korostanut erityisesti arvojohtajuutta. Hän haluaisi olla kokoamassa kansakuntaa yhteen aikana, jolloin Suomi uhkaa jakaantua kupliin. Tähän liittyy myös hänen vaalisloganinsa, jotta ketään ei jätetä. Ulkopolitiikassa selkeä vahvuus Urpilaisella on se, että hänellä on hyvin tuore kansainvälinen verkosto, joka on syntynyt komissaarin työssä. Kaikista ehdokkaista hänellä on myös varmaankin parhaat yhteydet globaaliin etelään, mistä on varmasti hyötyä nyt kun maailmanpolitiikan rintamalinjoja vedellään uusiksi. Mika Aaltola on näiden vaalien ehdokaskattauksessa se ehdokas, joka tulee puoluepolitiikan ulkopuolelta. Hän on tullut suomalaisille laajemmin tunnetuksi vasta ihan viime vuosina, kun hänestä tuli mediassa Venäjän Ukrainaan kohdistaman laittoman hyökkäyssodan vakiokommentaattori. Kansainvälistä politiikkaa tutkivan valtiollisen tutkimuslaitoksen eli ulkopoliittisen instituutin johtajana hänellä on tähän aihepiiriin erityisen tuore ja analyyttinen näkökulma. Aaltolan esiintyminen ja mielipiteet teki suomalaisiin niin suuren vaikutuksen, että hänen nimensä ilmaantui gallupeissa, jossa kysyttiin suomalaisten suosikkeja seuraavaksi presidentiksi. Elokuussa 2023 hän ilmoittikin virallisesti lähtevänsä ehdolle. Aaltola on syntynyt vuonna 1969 Jämsänkoskella ja kasvanut Petäjäveden Kintauden kylässä. Opettaja äidin ja professori isän perheestä julkisuudessa tunnetaan hyvin myös Mika Aaltolan sisko Elisa Aaltola, joka on eläimiä koskevaan eettisiin kysymyksiin erikoistunut filosofi. Mika Aaltola kirjoitti ylioppilaaksi Petäjäveden lukiosta ja suoritti sitten BA eli kanditasoisen tutkinnon psykologiasta Yhdysvalloissa New Yorkissa Columbian yliopistossa. New Yorkissa asuessaan nuori opiskelija Aaltola rahoitti opintojaan Mikon töillä ja haaveili lääketieteen opinnoista ja lopulta psykiatrin ammatista. Vuonna 1992 hän kuitenkin palasi Suomeen ja vaihtoi opinnoissaan yksilön yhteiskuntaan. Hän siis aloitti kansainvälisen politiikan.
fysiikan opinnot. Lopulta hän väitteli Tampereen yliopistosta yhteiskuntatieteiden tohtoriksi vuonna 1999 ja suuntautui akateemiselle uralle. Mika Aaltolalla on tutkimusalaltaan korkein mahdollinen yliopistollinen arvo, eli hän on kansainvälisen politiikan dosentti. Erinäisten määräaikaisten akateemisten tehtävien jälkeen vuonna 2019 hän nousikin sitten ulkopoliittisen instituutin johtajaksi. Nyt presidentinvaaleissa Aaltola on korostanut nimenomaan taustansa syvällisenä kansainvälisen politiikan asiantuntijana, jolla on erityinen perehtyneisyys just niihin ulkopolitiikan kysymyksiin, joiden parissa presidentti työskentelee. Puheissaan hän on korostanut olevansa Suomen asialla ja pitävänsä tärkeänä Suomen rauhaa ja turvallisuutta uutena sotien aikakautena. Kokoomuksen presidenttiehdokas Alexander Stubb lähtee tämänhetkisten gallupien perusteella vaaleihin ennakkosuosikkina. Stubb on ollut nyt jo vähän pidemmän aikaa poissa päivän politiikasta ja vuodesta 2020 lähtien hän on työskennellyt professorina ja tutkimusyksikön johtajana Italian Firenzessä sijaitsevassa EU-yliopistossa. Tässä tehtävässään hän on palannut tavallaan poliittista uraa edeltäneille juurilleen, nimittäin 90-luvulla Stubb opiskeli ja teki tutkimusta kansainvälisesti yliopistomaailmassa. Vuonna 1968 Helsingissä syntynyt Stubb kirjoitti ylioppilaaksi gymnasiet Lärkkanista ja suoritti sen jälkeen varusmiespalveluksensa jääkärinä Kaartissa. Kotiuduttuaan armeijasta hän lähti opiskelemaan Yhdysvaltoihin Etelä-Carolinaan Furman Universityin. Akateeminen opiskeluura huipentui filosofian tohtorin tutkintoon, jonka hän teki vuonna 1999 Britanniassa London School of Economicsissa. Hänen väitöskirjansa käsitteli Euroopan unionin yhdentymistä ja Amsterdamin sopimusta. Ennen uraansa poliitikkona Stubb teki uraa tutkijana ja virkamiehenä. Hän työskenteli muun muassa Suomen ulkoasiainministeriössä tutkijana ja Brysselissä Euroopan komissiossa neuvonantajana. Puoluepolitiikkaan Stubb lähti vasta 36-vuotiaana, kun hän asettui EU-vaaleissa kokoomuksen listalta ehdokkaaksi vuonna 2004. EU-asiantuntijan vaalimenestys oli erinomaista, sillä hän sai toisiksi eniten ääniä koko Suomessa yli 115 000. Stubb ehtikin olla Brysselissä MEPin hommissa 4 vuotta, kun kotimaan politiikka sitten kutsui. Joku ehkä muistaakin vuodelta 2008 silloisen ulkoasiainministeri Ilkka Kanervan tekstiviestikohun, jonka seurauksena kokoomuksen oli löydettävä uusi ulkoministeri. Stubb suostui tulemaan apuun ja huhtikuussa 2008 hänet nimitettiin Suomen ulkoministeriksi. Ministerinä Stubb tuli tunnetuksi suhteellisen nuorekkaana, kansainvälisenä kielitaitoisena ja dynaamisena hahmona, joka muun muassa muista aikansa poliitikoista poiketen käytti sujuvasti sosiaalista mediaa osana työtään. Myös Stubbin kovalla tasolla oleva urheilullisuus koettiin poikkeuksellisena poliitikkojen parissa. Ulkoministerinä yksi historiaa jäänyt hetki oli se, kun Stubb toimi tärkeässä roolissa rauhanvälitystehtävässä Georgian kriisissä. Ulkoministeriöiden jälkeen Alexander Stubbin ura hallituksissa onkin ollut sit aika nousujohteinen. Ulkoministeriöiden lisäksi hän on toiminut muun muassa Eurooppa- ja ulkomaankauppaministerinä, pääministerinä ja lopulta myös valtiovarainministerinä Sipilä-hallituksessa. Vuosina 2014-2016 hän oli myös puolueensa eli kokoomuksen puheenjohtaja. Nyt presidentinvaaleissa Alexander Stubb on halunnut profiloitua suomalaisia yhdistävänä henkilönä. Hän on luvannut olla yhdistävä tekijä. Ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa johtavana presidenttinä Stubbin laajasta kielitaidosta, pitkästä kansainvälisen politiikan kokemuksesta ja laajoista verkostoista olisi varmasti apua. Stubb on tullut tunnetuksi liberaalina ja hyvin länsi-, EU- ja NATO-myönteisenä ajattelijana, mikä varmasti määrittäisi Suomen roolia uudessa maailmanjärjestyksessä. Tärkeimpinä arvoina hän on maininnut oikeudenmukaisuuden, vapauden ja tasa-arvon. Kristillisdemokraattien ehdokas Sari Essayah toimii tällä hetkellä Orpon hallituksessa maa- ja metsätalousministerinä. Essayahilla on kuitenkin taustallaan hyvin pitkä kokemus kaikilta politiikan tasoilta, kunnanvaltuustosta ministeriaitioon asti. Itse asiassa Essayah oli jo nuorena hyvin aktiivinen vaikuttaja. Hän syntyi vuonna 1967 Etelä-Savossa Haukivuorella ja jo yläasteella hän toimi oppilaskunnassa puheenjohtajana. Ylioppilaaksi hän kirjoitti vuonna 1986 Lapinlahden lukioon
lukiosta, minkä jälkeen hän opiskeli kauppatieteiden maisteriksi. Nuorempana Sari Essayah tuli kuitenkin ennen muuta tunnetuksi kovasta menestyksestään urheiluuralla. Hänen lajinsa oli kilpakävely ja jo vuonna 85 hän sijoittui 18-vuotiaiden EM-kilpailussa sijalle 11. Essayahin kävelyuran kovimmat saavutukset oli MM-kulta Stuttgartissa vuonna 1993, MM-pronssi Tokiossa vuonna 1991 ja EM-kulta Helsingissä vuonna 1994. Parhaan sijoituksensa olympialaisissa hän teki vuonna 1992 Barcelonassa, kun hän tuli neljänneksi. Urheiluuransa jälkeen Essayah työskenteli jonkun aikaa tilintarkastajana, kunnes sitten vuonna 2003 hänet valittiin eduskuntaan Varsinais-Suomen vaalipiiristä. Valtakunnan poliittisella uralla hän on toiminut kansanedustajan työn lisäksi europarlamentaarikkona, ministerinä ja vuodesta 2015 saakka puolueensa puheenjohtajana. Näissä presidentinvaaleissa Essayah on turvallisuutta korostavan ulkopolitiikan lisäksi pitänyt esillä ajatusta lähimmäisyhteiskunnasta, jossa näkyy toki hänen taustansa, eli kristillinen periaate rakastaa lähimmäistä kuin itseään. Hän on puhunut myös suomalaisen maatalouden ja perhearvojen puolesta. Julkisuudessa Sari Essayah on tullut tunnetuksi tosi hyvänä esiintyjänä ja asia-argumentoijana, jolla on arvostusta yli puoluerajojen. Ehdokas numeron 10 saanut Pekka Haavisto on tämänhetkisten gallupien mukaan suomalaisten toisiksi suosituin ehdokas seuraavaksi presidentiksi. Itse asiassa, jos mitään ihmeellistä maata mullistavaa ei tässä ehdi tapahtumaan, niin on hyvin todennäköistä, että toiselle kierrokselle menee nimenomaan Haavisto ja Stubb. Pekka Haavisto on niin ikään pitkän linjan poliitikko, jolla on nyt menossa jo 7. eduskuntakausi kansanedustajana. Tuona aikana hän on ehtinyt toimia ministerinä 5 eri pääministerin hallituksissa. Tuoreimpana meidän suomalaisten mielissä on tietenkin hänen työnsä Rinteen ja Marinin hallitusten ulkoministerinä, missä tehtävässä hän oli keskeisessä roolissa Suomen NATO-jäsenyyden neuvottelemisessa maaliin. Huhtikuussa 2023 juuri Haavisto allekirjoitti ulkoministerinä Suomen Naton liittymisasiakirjan. Vuonna 1987 alkaneen eduskuntauransa aikana Haavisto on toiminut lisäksi kehitysministerinä sekä ympäristö- ja kehitysyhteistyöministerinä ja vihreiden puheenjohtajana. Pekka Haavisto syntyi vuonna 1958 Helsingissä ja kirjoitti ylioppilaaksi vuonna 1976 Munkkivuoren yhteiskoulusta. Pian sen jälkeen hän aloitti valtiotieteiden opinnot Helsingin yliopistossa, mutta opinnot jäi kesken, koska hän lähti toimittajan uralle, työskennellen päätoimittajana 70-luvulla Suomessa käynnistyneen ympäristöliikkeen parissa syntyneissä lehdissä. Haavisto oli näin alusta asti mukana vihreän liikkeen jalostuessa poliittiseksi puolueeksi ja vuonna 1995 hänestä tuli vihreiden ensimmäinen ministeri. Tämä tapahtui siitäkin huolimatta, että 1995 vaaleissa hän putosi eduskunnasta, mutta hänet valittiin silti Lipposen hallitukseen ministeriksi. Ennen kuin hän pääsi uudestaan vuonna 2007 eduskuntaan, Haavisto teki pitkän uran YK:ssa kansainvälisissä tehtävissä. YK:n ympäristöjärjestön tehtävissä hän osallistui tutkimuksiin konfliktien ja onnettomuusalueiden ympäristövaikutuksista, muun muassa Kosovossa, Afganistanissa, Irakissa, Liberiassa, Palestiinassa ja Serbiassa. Hänelle kertyi kansainvälistä kokemusta myös rauhantyöstä vaikeilta konflikti- ja kriisialueilta. Pekka Haavisto osallistui muun muassa EU:n Sudanin erityisedustajana neuvotteluihin Darfurin rauhansopimuksen solmimisesta vuosina 2005-2007. Näissä vaaleissa Haavisto onkin korostanut, että seuraavalla presidentillä ei vaikeassa maailmantilanteessa ole yhtään harjoitteluaikaa. Senpä takia hän haluaa tarjota oman pitkän kansainvälisen kokemuksensa ja verkostonsa Suomen ja maamme turvallisuuden käyttöön. Kieltämättä Haaviston käytännön ulkopolitiikan kokemukset onkin nykyistä maailmantilannetta ajatellen kaikista tuoreimmat, koska hän on toiminut menestyksekkäästi ulkoministerinä uudessa Venäjän sodan aloittamassa vaikeassa maailmantilanteessa ja on ollut viemässä Suomea NATOon. Tärkeimmiksi arvoikseen Haavisto mainitsee rauhan, ympäristön ja ihmisoikeudet. Julkisuudessa Haavisto on tullut tunnetuksi harkitsevana ja rauhallisena poliitikkona, jota arvostetaan yli puoluerajojen ja hän haluaisikin olla vähentämässä vastakkainasuttelua maassamme. Alright, tässä tuli vähän pidempi video, jossa kahlattiin läpi 9 presidenttiehdokkaan henkilöhistoriaa, erityisesti siitä näkökulmasta, mitä vahvuuksia heillä olisi Suomen seuraavaksi presidentiksi.
Mutta lue ihmeessä näistä tyypeistä lisää ja valitse nimenomaan sun ehdokas ja käy äänestämässä, jos sä oot jo 18 vuotta täyttänyt. Käydään myös tuolla videon kommenttikentässä keskustelua tästä aiheesta. Voit kertoa siellä lisäyksiä tai oman suosikin tai perusteluja, kenestä pitäisi tulla presidentti. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkoa pystyyn. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.